arriba. Kiitos, ajokas taivaallinen isä, halleluja, elämässä. Tu bendición, Señor, sobre este matrimonio. Sinun siunauksesi tälle ihanalle avioliitolle. En esta gran aventura y experiencia que van a vivir juntos, Señor. Ja tälle suurelle seikkailulle, minkä he tulevat elämään yhdessä. Tu vas a hacer, Señor, que ellos experimenten cosas nuevas y nunca experimentado. Ja kiitos sinulle siitä, että he saavat kokea uusia erilaisia asioita. Bendecimos las dos familias que representan este matrimonio, Señor. Ja siunaamme molempia perheitä molempien puolelta. Que se unen también en una sola familia. Että kaikki olisivat yhtä suurta perhettä. Bendecimos todas las áreas de su vida. Ja siunaamme kaikki heidän elämän osa-alueet. Y declaramos un matrimonio próspero. Ja sanomme, että tämä on oikein mahtava avioliitto. Sabiendo de que ellos son ejemplos de que el amor de Dios no tiene tiempo ni edad. Tietäen, että Jumalan rakkaudella ei ole aikaa eikä ikää. Gracias, Jesús, por esta unidad, Señor. Kiitos tästä avioliitosta. Amén. Ottakaa vastaan Herran siunaa. Herra siunatkoon teitä ja varjatkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puolelle ja antakoon teille rauhaa, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Sitten tulee vielä Raamatun kohta, jonka tulee pitämään Susanna ja Sanna. Vamos a leer un verso muy importante sobre el amor que dice la Biblia. Luemme yhdessä yhden todella tärkeän Raamatun paikan, joka puhuu rakkaudesta. Y creo yo que este amor, riippa y amor, es lo que ustedes han experimentado en nuestra vida. Ja uskon, että tämä on myöskin se rakkaus, mitä olette kokeneet elämässäni. Ja ensimmäinen kirje korintolaisille luku 13 sanoo näin. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja entinen kielillä, mutta minulta puuttuisi rakkaus, olisi vain kunnisova vasti tai helisevä sopaali. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, vaikka tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin siirtää vuoria, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en olisi mitään. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni nälkää näkeville ja vaikka antaisin ottaa itseni tulessa, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en sinä mitään voittaisi. Rakkaus on kärsivällinen, rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kavehdi, ei kärsi, ei pöhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaa etuaan, ei katkeroi, ei muistele kärsimänsä paha, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitse totuudessa voittaessa. Kaikessa kestää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo, kaikessa kärsii. Rakkaus ei koskaan kato, mutta profetoiminen vaikenee, kielillä puhuminen lakkaa, tietopäätöntäksi. Tietämisemme on näin vajavaista ja profetoimisemme on vajavaista. Mutta kun täydellinen tulee, vajavaita katoaa. Kun olin lapsi, minä puhuin kuin lapsi, kun olin lapsen mieli ja lapsen ajatus. Nyt kun olen mies, olen jättänyt sen, mitä kuuluu lapsuuteen. Nyt katsomme vielä kuin kuvastimesta, kuin arvoitusta. Mutta silloin näin kasvoista kasvoihin. Nyt tietenkin on vielä vajavaista, mutta kerran saa täydellistä, niin kuin Jumala on täydellisesti tuntee. Niin pysyvät nämä kolme, usko, toivo, rakkaus, mutta suurin niistä on rakkaus. Nämä ovat pieniä sanoja, mutta he ovat joka kieli. Se on hyvin erityistä tämä rakkaus, mikä Hannun erikolla on. Me vielä rakennamme rakkautta. Heillä, meidän kokemuksien mukaan, niin heidän rakkautensa on jo pitkälle rakennettu. Se rakkaus, mitä he ovat päässeet rakentamaan heidän lapsiinsa ja lapsenlapsiensa kautta. Ja heidän ystävien ja perheidensä kautta. Jopa heidän aikaisemmista avioissa. Se yksi rakkaus, se tulee heissä täydelliseksi. He ovat yksi suuri esimerkki rakkaudesta.
En koskaan ajatellut, että pääsisit rukoilemaan avioliiton puolesta, minun anonyymien avioliiton puolesta. Ja tässä jälleen näemme, että rakkaudella ei ole mitään rajoja, niin kuin Raamattu niin se sanoo. Ja tämä rakkaus, mikä heillä on, niin me opimme siitä ja se on ollut meille hyvänä esimerkkinä. Kiitos Hannu ja Rika, että olette näyttäneet meille, mikä on rakkaus. Jumalan sanasta. Ennen kuin käännät tuonne hääväkeen päin, niin muistutko tästä päivästä?